Seuraavaksi me otetaan etäyhteys Mansesteriin, Tampereelle porilaisen näkökulmasta Suomen jääkiekkopääkaupunkiin, jossa meillä on Digi- ja Väestötietoviraston johtava asiantuntija Kimmo Rousku ja hän puhuu meille digimaailman uhista, mutta ennen kaikkea sen uusista huikeista mahdollisuuksista. Kimmo, ole hyvä hyvää iltapäivää teille sinne ja valittelut siitä, että en millään päässyt sinne paikan päälle. Tosiaan olen Tampereella ja itse asiassa olen ollut täällä nyt kohta kaksi päivää edistämässä hyvinvointialueiden digiturvallisuutta, joka on tietysti meille kaikille tärkeää myös sen takia, että se heijastuu myös meidän sitten hyvinvointipalveluihin. Laitan tuolta esitykseni jakoon ja tosiaan aluksi aloitan näillä ikävillä asioilla, eli miltä tämä digitaalinen maailma nykyään näyttää, mutta sitten mennään siihen, että miten me niiltä suojaudutaan ja sitten tosiaan vähän tästä tulevaisuudesta. Ja tosiaan toimin DVVssä vahtiverkoston pääsihteerinä ja johtavana erityisasiantuntijana. Olen pitkään toiminut alalla, eli voisi sanoa näin, että tuolta 80-luvulta, kun ATK oli nuori, Itsekin olin silloin vielä nuorempi, niin sieltä harrastuksesta tuli ura ja urasta on tullut sitten ammatti. Ja toimin myös vapaa-ajalla näissä asioissa, muun muassa Tietotura Olen Enterin jäsen ja myös Ursan, koska haluan katsella tuonne vähän kaukaisempaan avaruuteen myös. Ja ensimmäinen vinkki on se, että linkittäytykää, verkostoitukaa, tiedon jakaminen on entistä tärkeämpää. Mulla on sekä LinkedIn että Twitter-profiilit ja jaan niillä varsin paljon materiaalia tähän tänäänkin esillä olevaan asiaan. Ja ne ovat esimerkiksi viimeksi, olen tuossa pari päivää sitten varoitellut siitä, kun Osuspankkien nimissä lähetettiin todella paljon aktiivinen tämmöinen digihuijauskampanja. Ja sitten toisaalta niin onneksi myös rikollisia saadaan kiinni. KRP sai todella ikävän verkkorikollisen kiinni, joka oli tehtävällä valtavan määrän, ilmeisesti toista miljoonaa euroa tämä rikoshyöty hänelle, niin sai tällaisen rikollisen onneksi kiinni muun muassa näistä asioista noiden somekanavien kautta kerron ja viestin. On siellä välillä jotain vähän kevyempääkin. Vapajan harrastuksen puolelta voisi sanoa näin, että yksi tehtäväni on yrittää tunnistaa, miten verkkorikolliset toimii ja kertoa siitä sitten kansalaisille. Viimeisen kahden puolen vuoden aikana olen Ehkä kolme tämmöistä isompaa tapausta on ollut nämä Microsoftin nimissä soittavat verkkohuijarit. Olen parina vuotena heidän kanssaan keskustellut pitempään ja sitten kertonut ja media on kiinnostunut ja jakanut näitä oppeja. Viime elokuussa vahingossa jouduin tämmöisen huijarin kohteeksi ja samoin avasin niitä toimintamalleja, mitä tämmöinen romanssihuijari tekee ja miten hän toimii. Nämä romanssihuijaukset on sen takia erityisen ikäviä. Vihaan heitä ehkä enemmän kuin näitä muita rikollisia sen takia, että he eivät välttämättä vie pelkästään rahaa ja sydäntä, vaan myös ihmisen luottamukseen. Ja tämän takia onkin Suomessa nyt käynnissä erinomainen ja erinomaisia hankkeita nimenomaan tähän liittyvään tuen kehittämiseksi kolme oppia asiaa. Eli kuka meitä hyökkää meitä vastaan, mitä me voidaan suojautua ja sitten vähän tuosta tekoälystä, sen merkityksestä ja mitä meitä odottaakaan tulevaisuudessa. Me ollaan digimaailmassa koko ajan erilaisten hyökkäysten kohteena Mun piti ottaa tähän 20 euron seteli. Mä yleensä tässä kohtaa näytän 20 euron seteliä johtuen siitä, että jos joku pystyy sen 20 euron setelin häivyttämään mun käsistäni, että mä pitäisin sitä niin kuin edessäni, niin saa pitää sen. Ja sitä varten mulla on sitten ollut myös 50 euron seteli. Sen mä laittaisin sen jälkeen. Ja jos joku pystyy häivyttämään sen mun käsistäni, niin hän saa pitää sen tähän mennessä kukaan ei ole siihen kyennyt. Eli nimenomaan fyysinen maailma on ihan eri kuin tämä digitaalinen maailma. Sen sijaan en lähde esittelemään mitään pankkitunnuskoodeja tai luottokortteja. Nämä on kaikki väärännettyjä, huijattuja koodilistoja, mitä tässä on. Eli verkkorikollisia kiinnostaa tämän tyyppiset tiedot. Tai tuossa on kuva nuoresta Kimmon ajokortista. Tosin Tuon henkilötunnuksen mukaan täytän tänä vuonna 120 viisi vuotta. Ehkä siinä on disinformaatiota, mutta ennen kaikkea meillä kaikilla on salasanoja. Salasanat kiinnostaa kaikkia ikävässä mielessä liikkeellä olevia. Ja nyt jos tuolla salasanan listalta löytyy joku tuttu salasana, niin älkää missään tapauksessa siitä kauheasti ilahtua ilahdu, koska tota, toi on salasanalista, jolloin salasanoja ei kenelläkään pitäisi tänä päivänä olla käytössä. Tämä on parin vuoden takaa kymmenen silloin käytetyintä Suomen salasanaa. Miten ne on mahdollista? No, ensinnäkin nämä on saatu selville, kun erilaisissa palveluissa on tapahtunut onnistuneita tietomurtoja ja on saatu murrettua näiden käyttäjien salasanoja, niin tällaisia salasanoja Suomessa tänäkin päivänä vielä käytetään varsinkin tuo Alin 2123, niin se ei edes täytä nykyisiä laatuvaatimuksia. Yleensä nämä salasanat on tehty niin, että pitää olla isoja kirjaimia, numeroita ja niin edelleen. No, Tuossa sitten eräs henkilö tämmöisen tilaisuuden jälkeen vinkkasi, että kun siihen laittaa ison K-kirjaimen, niin silloin se täyttää myös laatuvaatimukset. No ei täytä, älkää käyttäkö tällaisia salasanoja. Eli nämä on kuitenkin niitä tietoja, joita metsästetään, tai meillä voi olla virtuaalivaluuttaa, tuommoinen virtuaalilompakko, terveystietoja löytyy, voi olla patentteja, meillä valtionhallinnossa käsitellään turvallisuusluokiteltavaa tietoa, meidän sähköpostipalvelut kiinnostaa verkkorikollisia, mutta myös sitten kansalliseen turvallisuuteen liittyen niin kansallisia valtiollisia toimijoita. Ja kyllä tällä hetkellä Venäjä Venäjä on hyvin aktiivinen tiedustelemaan digimaailmassa, samoin myös Kiina. Eli ei pelkästään verkkorikolliset, vaan myös muut toimijat on meille tälläkin hetkellä akuuttina uhkana. No, miten he sitten näitä tekee? No, puhutaan paljon erilaisista kalastelusta ja huijauksista. Tästä löytyy sekä FBIin että Europolin most wanted lista, mutta nämä ei olekaan perinteisiä rikollisia, nämä ovat verkkorikollisia. Ja tämän takia nimenomaan pitäisi puhua rikollisuudesta. Se, että joku sanoo, käyttää termiä, mennään äh, puhuu kalastelusta tai huijauksesta, niin se on aivan lievä, liian lievä ilmaisu. Nämä on tosiaan verkkorikollisia, jotka ansaitsevat tulla äh, vangituksi ja tuomituksi. Tuolta listalta puuttuu muuten nyt tällä hetkellä tämä jo Suomessa oleva vastaamon epäilty. Hän täällä Europolin listalla myös pitkään oli yhtenä suomalaisena. No miten he meitä vastaan hyökkää? Me saadaan valtava määrä tekstiviestejä. Me saadaan sähköpostiin kaikin näköisiä yrityksiä aktivoida meitä tekemään jotakin. Meille soitetaan jälleen uudelleen. Tuossa oli jo vajaa vuoden kausi, jolloin näitä puhelinsoittajia tuli vähemmän. Meidän pikaviestikanaviin, somekanaviin tulee erilaisia yhteydenottoja. Nettisivulta ponnahtaa kaiken näköistä ja sitten meillä on vielä erilaisia verkkolaitteita. Eli käytännössä siis kaikki meidän digilaitteet ja kanavat, niin niihin tulee tämmöisiä verkkorikollisten muiden toimijoiden herätteitä. Mä käytän termiä digiheräte, joka pyytää meitä tekemään jotakin. Tuossa on nyt muutamia esimerkkejä tältä keväältä kaikki. Poliisin nimissä on lähetetty, oikeastaan kaikkien viranomaisten nimissä on lähetetty pelottelu-uhkailukirjeitä, joissa sitten loppujen lopuksi vaaditaan rahaa. Meille lähetetään tunnettujen yritysten nimellä myös tämmöisiä, tämmöisiä niin sanottuja turvasähköposteja. Sen sijaan, että tuolta avaa-viestipainikkeesta tulisi joku meille lähetetty oikea salassa pidettävä tiedosto tai henkilötietojamme, sieltä kysytäänkin käyttäjätunnuksia, salasanoja, joita nämä verkkorikolliset meiltä kalastavat. Meitä yritetään saada klikkaamaan... Oletko se sinä tässä videossa? No tässä onneksi noin ääkirjaimien puuttuminen heti herätti, mutta jotain outoa tässä on. Soitin tuttavalleni, kävi ilmi, että hänen Facebook-tili oli kaapattu. Tällaiset somekanavien tilien kaapaukset on hyvin yleinen ilmiö tänä päivänä. Eli aina kun teitä yritetään saada klikkaamaan jotakin, niin kannattaa juuri miettiä sitä, että mikä on se syy ja kuka ja miksi tämmöiseen klikkaukseen pitäisi mennä. Ne yritetään pukea mahdollisimman houkutteleviksi. No sitten ehkä se kaikista klassisin ja tärkein esimerkki niin on tällainen postin nimissä lähetetty, lähettäjä voi olla joku muu, teiltä pyydetään rahaa. Ja nyt tämmöinen näkökulma ja tämä kuva pitäisi syöpöä verkkokalvoihin niin, että aina kun olette syöttämässä pankkiluottokortiin tai pankkiyhteyteen liittyviä tietoja tämän tyyppiseen ikkunaan, niin miettikää, miksi ja kuka teidät on ohjannut siihen. Oletteko te itse käynnistäneet sen prosessiin, vai oletteko te vaikka jonkun tekstiviestin seurauksena syöttämässä tällaisia tietoja? Koska jos te syötätte sinne nämä tiedot, tässä nyt on kuvitellut tiedot ja napatatte maksan nyt, niin sen jälkeen teille kilahtaa tekstiviesti, jossa pyydetään varmentamaan tämä kolmen ja puolen euron tässä tapauksessa postille tehty maksu. Niin mitä luulette, jos te syötätte sinne vahvistuskoodin, jota siis ei pitäisi tämmöiseen viestiin lähettää, niin lähteekö teiltä rahaa postille ja lähteekö teiltä kolme ja euroa sinne? Voin sanoa ei ja ei. Rahat menee tälle verkkorikolliselle ja sinne menee niin paljon rahaa, kun teidän se pankki, luottokorttine tai tililtä voidaan kerralla siirtää. Eli jatkossa aina kun olette tekemässä jotain tämän tyyppistä siirtoa maksua, pysähtykää vielä miettimään, kuka ja miksi tällaista nyt sitten tekee. No sitten tämä suojautuminen, että miten me vältetään nämä. Itse käytän tämmöistä kuin varo, varmista ja varoita mallia. Varo tarkoittaa juuri sitä, että kun näitä digiheräteitä tulee äsken mainitulla kanavilla, ja sitten ne edellyttää jonkun toimenpiteen napautetaan linkkiä, avataan liite, syötetään jotain tietoja, puhumattakaan, että asennetaan ohjelma. Tuossa on nyt esimerkkinä, mulle tuli sähköposti, siellä oli liitetiedosto, siinä pyydettiin avaamaan tuo liitetiedosto. No, Tämä oli myös semmoinen liitetiedosto, josta somekanaviini laitoin ja Iltalehti kirjoitti siitä kanssa uutisen, koska tuo oli harvinaisen ikävä liitetiedosto, jossa oli hyvin vaarallinen haittaohjelma. Eli niin kauan kuin te vaan luette sieltä näytöltä jotakin, ettekä tee mitään aktiivista, ei huoltaa Eli vasta kun te napautatte tai teette jotain toimenpiteitä, jota se tässä tapauksessa verkkorikollinen toivookin teidän tekevän, siinä tulee sitten se vaihe, joka voi vaarantaa teidän laitteiden tai tietojen turvallisuuden. Ja sen takia meidän pitääkin entistä enemmän varmistaa sitä sen digiherätteen aitouttaa. Eli tämmöistä niin kyseenalaistaa sitä, että kuka ja miksi, mitä tietoja kysytään, minne ne on menossa, vaikuttaako se hyvältä aidolta. Ja kyllä tässä kannattaa siihen oman intuitioon luottaa, että jos se tuntuu vähänkään oudolta, niin ainakin silloin heti kysyä jonkun toisen henkilön mielipidettä, tai voiko jollain muulla tavalla olla yhteyttä siihen toimijaan ja varmistaa, että hei, onko tämä nyt ihan varmasti teiltä tullut viesti. Ja jos sitten jotain tapahtuu, niin ennen kaikkea, jos on menettämässä rahaa, välittömästi yhteys pankkiin, koska sen avulla, sen johdosta on mahdollista, että tämä rahasiirto voidaan joko perua tai se voidaan palauttaa. Käytännössä tiedetään, että ehkä noin neljäsosa, viidesosa tämmöisistä verkkorikoksista on pystytty peruttamaan tai estämään, jos on toimittu nopeasti. Mutta tämä on koko ajan. Verkkorikolliset ovat entistä nopeampia tässä näin. Ja sen jälkeen ilmoitus poliisille, jotta poliisi tietää, mitä Suomessa tapahtuu, ja äh, saa tavallaan myös lisää todistusaineita aineistoa. Eli tavallaan niin digitaalisen maailman todistusaineistoa siitä, mitä nämä verkkorikolliset puuhailee. Ja joku tämmöinen pienikin yksityiskohta saattaa auttaa verkkorikollisen kiinni saamiseen. Näistä voi myös sitten ilmoittaa kyberturvallisuuskeskukselle ja samoin meillä Digi- ja väestötietovirasto on julkaissut oman oppaan siitä, että miten kannattaa toimia osin jo ennakoivasti, jos tällaista epäilee. Mut Näistä kannattaa keskustella ja ennen kaikkea perhepiirissä, sukulaisten, kavereiden kanssa, koska mitä enemmän näistä kerrotaan, niin sitä enemmän me voidaan sitten reagoida ja estää tätä verkkorikollisuuden kasvua. Ja se ei ole ollenkaan häpeä, että tulee huijatuksi. Itse menetin 1200 euroa vuonna 2008. Pari kertaa on ollut sen jälkeen lähellä piti tilanteita. Kuka tahansa voi joutua tällaisen kohteeksi. Tuossa on kuva tästä meidän suomifi tietovuotooppaasta Eli siellä kysytään, mitä epäilet, että on tapahtunut, ja sen perusteella sitten annetaan ohjeita, kuinka kannattaa toimia. Tämä on laadittu tuossa pari vuotta sitten tämän vastaamon ikävän tapauksen jälkeen ja päivitetään säännöllisesti. No sitten kun tämä materiaali tulee jakoon, niin täällä on mahdollisuus vähän tällainen kevyemmin kokeilla tämmöistä salasanalottoa salasana on kuitenkin se teille yksi tärkeimpiä tietoja, jota pitää osata oikealla tavalla hallita. Ja nyt jos tästä saa viisi oikein, eli kaikki noin viisi pitää paikassa, niin silloin saatte kunnia maininnan, olet digiturman riskimagneetti. Eli en uskaltaisi luovuttaa sinulle juuri mitään. Eli kannattaa senkin takia toi katsoa. No sitten loppuun muutama asia tähän tekoälyyn. Itse olen nyt ollut jotakuinkin 40 vuotta hyödyntänyt teknologiaa ja tähän mennessä kaksi suurinta muutosta on ollut ensinnäkin internetin syntyminen ja sitten näiden mobiililaitteiden mahdollisuudet ajasta ja paikasta riippumaton toiminta. Se kolmas tulee olemaan tai on tekoälyn käyttöönottoa. Ja käytän itse tekoälyä, arvioin, että viikossa ehkä toi tuo 10-15 tuntia mulle lisää työtehoa. Siis se ei vähennä mun työtehoa. Jos mä tekisin 40 tunnin työviikon, niin nyt tekoälyn avulla se vastaisi 50-55 tunnin työviikkoa. Eli tuolta löytyy vinkkejä siitä, että mitä tämä tekoäly on ja miten se toimii. En olisi itse tuossa ajassa pystynyt tuottamaan näin hyvää vastausta. Eli tässä on ne neljä vaihetta, miten tämmöinen tekoäly lähtee liikkeelle ja kuinka tämmöistä tekoälyä tuotetaan. Ja nimenomaan tämä pääosin Microsoftin rahoittama OpenAI-projekti ja sen kautta tämä ChatGPT on varmasti ollut mediassa kaikista eniten esille. No, otin esimerkin. Tiedätkö DigiAge Talk-seminaarin Helsingissä? Finish Browsing. Eli täällä on kyky päästä nettiin ja se teki siitä mulle tämmöisen yhteenvedon. Näyttää ihan hyvältä oikealta. No sitten kysyin, jos minun pitäisi pitää esitys tuossa tilaisuudessa tekoälystä, mitkä kolme asiaa sinä nostaisit esille tässä kohde, tälle kohderyhmälle? Eli tämä on nimenomaan keskusteleva tekoäly. Tämä on se suuri muutos. Voin jutella tämän kanssa kun kenen tahansa huippuasiantuntijaan. No tässä nostetaan kolme asiaa tekoälyn sovellukset ikääntyneiden arjessa, tekoälyn rooli terveydenhuollossa, tekoälyn käytön haasteet ja eettiset kysymykset. Ja huomatkaa, itse en sanonut ollenkaan tästä kohderyhmästä tilaisuudesta mitään, vaan se kun luki tuon ohjelman, päätteli siitä, minkä tyyppinen lähestymiskulma kannattaa tähän tuoda. Sitten esimerkki tähän turvallisuuteen liittyen. Olen pyytänyt tuota tekemään listan, mitkä on niitä vinkkejä, joita kannattaa katsoa tällaisen mahdollisen huijausviestin osalta. Ja kyllä voin sanoa, että en itse olisi mitenkään puolessa toista minuutissa pystynyt tekemään näin hyvää tiivistystä. Kyllä minun on myönnettävä se, että tekoäly on tehokkaampi ja tuottavampi, kun osaan sitä oikealla tavalla ohjeistaa näissä pitää aina tosin varmistaa, että se tieto on oikeata. Tekoäly tekee vielä valitettavasti virheitä ja se niin sanotusti saattaa hallusinoida, eli kuvitella asioita, jotka eivät sitten oikeasti olekaan tapahtunut. Ja jos pitää miettiä, että miten tekoäly toimii, niin äh, jos olette huomanneet teidän puhelimissa tämän ennakoivan tekstin syötön, eli te syötätte, kirjoitatte jotain sanaa ja se täydentää ja ehdottaa sen loppuosaan, niin tekoäly toimii tällä hetkellä samalla lailla, mutta sen yksittäisen sanan sijaan se yrittää ennustaa seuraavia virkkeitä, jopa kappaleita, pohjautuen siihen laajaan tietoon, mitä se on netistä itse oppinut. Eli se on eräänlainen tämmöinen ennustava tekoäly pohjautuen nettiin aikanaan syötettyyn meidän ihmisten syöttämään tietoon. Ja tuon tekstin ohella tuolta saa kaiken näköisiä kuvia tuotettua. Minulla on hienompiakin kuvia, otin tämän yhtenä esimerkkinä tähän näin. Ja sitten jos haluatte testata, niin suosittelen asentamaan Microsoftin ilmaisen bing hakukoneen, joko Android-puhelimeen tai Applen laitteisiin. Tämän avulla pääsee tutustumaan tähän tekoälyyn, aloittamaan sen keskusteluun. Tämän avulla voi myös tuottaa sitten grafiikkaa, kuvia, ihan melkein mitä tahansa. Ja se tärkein oppi on nimenomaan se, että tuonne ei kannata syöttää mitään omia henkilötietoja, ja sitten yritysorganisaatio käytössä sinne ei saa syöttää tietenkään mitään salassa pidettävää tietoa uskon, että seuraavan viiden vuoden sisällä meillä tapahtuu isompi muutos kuin ehkäpä viimeisen kymmenen, jopa 15 vuoden aikana. Kiitos tämän tekoälyn tuomien mahdollisuuksien. Tämä herättää paljon kysymyksiä ja muun muassa olemme DVVnä ohjeistamassa. Meillä on 15. päivä ensi viikolla koko päivän seminaari, jossa iltapäivästä käsitellään tekoälyä, niin tuodaan muun muassa tämmöisiä hyviä käytäntöjä, miten tätä tekoälyä kannattaa lähteä hyödyntämään. Tässä oli esitykseni tällä kertaa. Kiitoksia ja minun voi ottaa myös yhteyttä. Löytyy tuolta dvv-sähköposti eli kimmo.rousku.dvv.fi. Kiitos.